kerros nyt vielä kerran, mistä tää biisi kertoo. Joo. Jaha. Se meni siihen kuulosaan puhtiin. Pringles-pillu. Jep. Onneksi tää on toinen. Hyvä. Se pyörii. Oho. Anteeksi. Pois. Joo. Näin. Se vähän niinku rollin. Vähän niinku roll. Mut ei paljon. Ei vähän vaan. Nyt se on roll. Se on romapaa. Pitäisikö näissä kaikissa itse asiassa olla näin pimeät näitä? Eiku oikeesti? Ehkä. Meitä tarvii kenenkään. Niin. Tarviiks tää jotain pohjustusta? Paska. Tää kaikki nyt tajuu miksi tää on. Jos ei tajua. Niin, vittu ei voi auttaa. A one and a two and a chicka chicka poo. Koetappa saada se tähän oikeeseen tahtiin. Me ei oltu soittaa My White sieltä, ei kun mikä tää on tommosen. Jätkä droppas. Joo. Näytä sulesta. Oi, otan tuon. Lähdetään. Se on hidas. Häh? Se on aika hidas. Näyttää se tekee sitä. Antti, missä on kaiku? Ja missä on vire? Niin. Nyt ohi pois. Soi, mutta mä en soi. Miksi teet? Mä en tiedä. Kuka ei ois huomannut? Hui paska. Muistias. Hast du ein Problem? Ja. Noin. Niin hetkinen, niin silloin on ihan oikeesti viattomia lastenpäivä. Ei vaan, siis se on joulun jälkeen vasta. Se on 28. Mun mielestä se joskus kyllä ollut ennen joulua tai sitten alempää. Eikä ole, se on aina 28. päivä. Pian nimipäivä. Ainoa. Aha, okei. Joskus on. Silloin kun minä olin nuori. Silloin kun minä olin Pia. Minun nimipäiväni oli. Ja se oli lastenpäivä. Eli joulu. No niin, eli tääkään kappale ei nyt sit oikeesti taaskaan liity mitenkään jouluun. Nyt siinä on jo reki. Se on nyt jotenkin ihan oudosti. Antti ei näy yhtään. No siinä oli zoomia ainakin reilusti. Ja puuttuu. Niin, Jani, mistä tää kappale sun mielestä kertoo? No, tämähän kertoo panemisesta. Kyseessä on siis varmaan Aki Ville Yrjänän sanoittama kappale. Ja varmaan myös säveltä. Ai niinku Aave Yrjänä. Aave Yrjänän. Selvä. Jos vaan soitetaan.
Älä nyt koske sitä.